Niin, aloitetaan täällä ensimmäinen ykköspajan esitys. Matti Lattu YTL:n apittiryhmästä kertoo meille, missä mennään tällä hetkellä. Nythän meillä on jo kertynyt aika lailla kokemusta tästä. Ole hyvä, Matti. Joo, kiitos ja kiitos kutsusta ja kiva, että pääsin tulla kertoa, että miten. Mulla on tässä nyt oikeastaan kaksi asiaa. Toinen on vähän, että miten tämä tutkintokerta meni ihan lyhyesti ja sitten katsotaan, että mitä me tällä hetkellä tiedetään meidän syksystä ja sitten mä toivon, että teillä on kysymyksiä, joihin mä saan vastata, niin käytetään tällä tavalla tämä puoli tuntia suurin piirtein. Ja nyt pitäisi näkyä PowerPointsit sinne. Ja tässä meillä on nyt siis eilen viimeinen digitutkintopäivä oli, huomenna on saamen kielen tutkintopäivä ja sitten tämä tutkintokerta on ohi. Ja katsotaan tosiaan ekaksi näitä juttuja. Eli tämä oli nyt silleen vähän erilainen tutkintokerta näistä aikaisemmista, että varsinaisia semmoisia tyyppivikoja, jotka olisi selittänyt valtaosan yhteydenotoista, niin näitä ei nyt oikeastaan ollut. Ja sitten toinen, mikä oli tyypillistä, niin tuossa alussa, niin ekana tutkintopäivänä tuli paljon yhteydenottoja semmoisista aika arkisista asioista ja niin kuin muusta kuin näistä niin kuin tietokoneasioista. Ja tälleen tämä on aina ollut, että paperikokeessa myös on ekana tutkintopäivän tulee paljon yhteydenottoja. Sitten kun kokelaat muistaa tulla ajoissa kokeisiin ja kaikkea tämmöistä, niin sitten se tilanne siitä vähän asettuu. Ja tietenkin tuo kakkosreaali tutkintopäivä oli meillä kaikista vilkkain. Tässä on kuva meidän päivystyshuoneen seinältä. Tuossa vasemmalla nuo laput, jokainen lappu pitää sisällään yhden yhteydenoton, niin vasemmalla näette, että ekana tutkintopäivän ykkösreaalilla tuli ton verran lappuja ja sitten nämä Saksa ja Ranskan kokeet, niin näistä tuli hyvin vähän yhteydenottoja, vaikka siellä oli nyt niitä kuunteluita ja videoita. Eli tämä kuunteluasia oli sellainen, että siinä oli aika vähän niin kuin tuotti meille saakka kysymyksiä nämä kuuntelujutut, mikä oli tietysti hyvä homma. Jos vertaa vaikka siihen vuoden takaisin, jolloin meillä oli se pakotettu, tahdistettu kuuntelu, niin väitänpä, että toi olisi ollut noin 10-kertainen tuo lappumäärä noissa, jos me oltaisiin vielä siinä, mutta onneksi ei olla. No sitten toinen kotimainen, jos mä nyt ulkoa muistan, niin siellä oli semmoinen niin kuin 6-7 tuhatta kokelasta siinä päivänä, ja noita yhteydenottoja on enemmän, ja sitten tuossa kakkosreaalissa niitä oli niin kuin selvästi eniten. Toi ei ole niin lohduton, miltä se mäkin, kun niin kuin sen päivän päätteeksi katteli tuota seinää, oli niin kuin, että no, mitenkä tästä selvitään nyt vaikka Englannin kokeeseen keväälle, jolloin siellä on niin kuin tästä kakkosreaalin päivästä niin kuin tuplamäärä kokelaita, niin tuossa on aika paljon sellaisia, että selvästi niin kuin kokeenjärjestäjä haluaa varmistella, että tulihan ne kaikki koesuoritukset nyt siirrettyä teille ja onhan nyt niin, että kun kokelas on poistunut täältä ja hän ei painanut päätä koenappia, tämä on punaisella, niin eikö olekin niin, että ne vastaukset on tallentunut sinne palvelimelle ja tämmöisiä juttuja, joissa sitten vaan ne on aika lyhyitä keskusteluja. Eli tälläkin kertaa niin pystyttiin kaikki asiat vastaamaan ja hoitamaan ja edelleen ollaan siinä käsityksessä, että yhdenkään kokelaan koesuoritus ei ole kadonnut ja joitakin vastauksia sitten on jouduttu vähän katsomaan, että mistä sieltä niin kuin löytyy se viimeinen versio. Nimittäin nyt oli sellainen ilmiö liikkeellä, johon mä palaan tuossa pian, että moni kokelas käynnisti useamman vastaussivun ja
tällä hetkellä tuo meidän koejärjestelmä toimii sikäli epäloogisesti, että kun yhdessä vastaussivussa päivittää vastausta, niin se ei päivity siellä muissa ikkunoissa. Ja tässä voi joutua sellaiseen tilanteeseen, että tota vahingossa niin kuin tyhjentää jonkun omista vastauksistaan. Ja näitä me ollaan hoidettu koepäivien aikana muutama tämmöinen tapaus, ja sitten koepäivien jälkeen on sitten katsottu sieltä, meillähän tallentuu koko ajan, mitä se vastaus siinä elää, niin sieltä kaivettu näitä ja tapauskohtaisesti hoidettu näitä tilanteita. Tämä on semmoinen asia, jolle täytyy ennen ensi kevään koetta tehdä jotain ihan selvästi. Ja tuossa on pari semmoista mahdollista ratkaisua. No sitten oli tämmöinen muutaman päivän tämmöinen mystinen rivitysongelma nimellä liikkunut tapaus, eli tämä näkyy, oliko se nyt en muista enää mikä koe oli se, missä tämä erityisesti näkyy, mutta kuitenkin työvuo, mikä sitten pystyttiin todentamaan, oli se, että kokelas kirjoitti vastauksensa LibreOfficessa nimenomaan vain siinä, tekstivastaus. Ja sitten hän kopioi leikepöydän kautta sen tekstin tuonne meidän vastausluotaan siellä koepuolella ja kaikki näyttää hyvältä. Mutta särmin takana tapahtuu niin, että LibreOffice lisää sinne liitettyyn tekstiin ylimääräisiä rivinvaihtoja, jotka näyttää niin kuin todella satunnaisilta, kun niitä tutkiskelee. Ja tämä opiskelija ei näe näitä ylimääräisiä rivinvaihtoja, mutta opettaja ja sensori sen sijaan sitten näkivät ne. Ja tästä oli jonkun verran keskustelua tuolla sosiaalisessa mediassa, että mitä ihmettä tämä on. Ja siinä ensin epäiltiin, että opiskelijat on tosiaan nyt joku siellä kirjoittanut niin, että he on kirjoittanut rivin ja painanut enter ja kirjoittanut rivin ja painanut enter ja siellä hätäpäissä on laittanut rivinvaihtoa. Mutta sitten kun meillä oli kaksi keissiä, kaksi tapausta näitä, niin sitten, että hei, tässä on joku juttu, ja sitten me kokeiltiin tätä käytännössä. Eli tässä vasemmassa ylänurkassa on nyt se LibreOfficessa kirjoitettu vastaus, ja sitten kun sen liittää tuonne koepuolelle, niin ei kappaleenvaihdot joutuu hakkaamaan sinne nyt, mutta ei täällä näy mitään omituista, mutta arvostelussa tuolla oikealla alhaalla sitten, niin tämä näyttää ihan erilaiselta tämä vastaus. Ja tämä sitten korjattiin sekä Abitti että YO-puolelle siinä niin kuin muutama päivä kokeen jälkeen. Eli hyvin ehti siinä viikossa vielä lukea oikein rivitettynäkin nämä koesuoritukset. Sitten meillä näkövammaisia tällä tutkintokerralla on ollut suorittamassa ylioppilaskoetta semmoinen niin kuin 10-20 suurin piirtein. Ja siellä on uusittu kuuntelukokeiden järjestely ja ne on toiminut ilmeisesti aika hyvin. Koesuorituksia on siirretty meille nyt ilman, että USP-tikkuja lähetellään, että vastaukset on siirtynyt meille tänne. Ja todettiin vaan jo itse asiassa ennen koetta, että tämä meidän ohjeistus näistä näkövammaisten koejärjestelyistä niin on hyvin sekava ja se täytyy kirjoittaa kevääksi uudestaan. Mä katsoin, meillä oli tämmöinen näkövammainen kokelas, jolla kokeiltiin kuuntelukoetta, ja mä seurasin tilannetta 2 minuuttia ja totesin, että nämä ohjeet on ihan kauheat, että näistä ei kauheasti hyötyä. Mutta siitä huolimatta lukiot on saanut pidettyä nämä kokeet. No sitten siirrytään sinne syksyn puolelle, eli nyt on tässä alkusyksy katsottu aika tiukasti, että mitä asioita me ehditään tehdä tähän YO-kokeeseen ennen koetta, ja nyt sitten tässä muutaman päivän sisällä ruvetaan katsoa vähän pidemmälle eteenpäin. Ja suunnitelmat on se, että meillä on oikeastaan niin kuin tämmöistä 3 kehittämiskohdetta, josta toi arkkitehtuuri on selkeä, niin se on semmoinen, joka ei näy oikeastaan ulospäin. Eli me tehdään järjestelmän sisäisiä päivityksiä ja järjestellään vähän datamalleja uudestaan ja muuta sellaista. Tätä systeemiä on ruvettu kirjoittaa 2014 ja ei silloin ollut niin kuin käsitystä siitä, että miten tämä toteutetaan vaikka 2017 syksyyn mennessä. Ja nyt kun me tiedetään se, niin me voidaan tehdä tiettyjä asioita vähän fiksummin ja,
ja siellä tehdään tämmöistä taustatyötä, jonka tarkoitus on se, että saadaan nopeammin tehtyä uusia ominaisuuksia sitten myöhemmin. Sitten toinen asia, joka ei näy lukioihin myöskään, on se, että tällä hetkellä kanslia ei voi viedä tätä digitaalista tutkintokertaa läpi ilman näiden meidän kehittäjien käsityötä. Eli jos rahoitus loppuisi projektilta tänään, niin ensi keväänä ei pystyttäisi vielä tekemään digikokeita viemään läpi. Ja tämä asia, tämän täytyy muuttua, ja tämä on yksi syksyn tärkeitä asioita, että nostetaan niin kuin, poistetaan sitä konsulttityötä siinä kokeen järjestämisessä eri vaiheissa. Mutta sellainen, joka näkyy lukioihin, on se, että meillä tavoite on kirjoittu, että opettaja tekee mielellään abittikokeen, eikä sen takia, että koulutoimenjohtaja tai rehtori tai kollega pakottaa. Ja nyt vihdoin päästään tekemään muutoksia asioihin, joista me ollaan saatu palautetta tässä jo parin vuoden ajan. Ja tällä hetkellä niitä parannuksia on tehty sinne YÖ-arvosteluun. Tässä on erilaisia pieniä muutoksia, joita sinne on tehty. Näiden lisäksi tehdään muutoksia sinne vain sensoreille näkyvälle puolelle. Sensorit näkee järkevämmin omat lukionsa siellä työlistan, että mitä heillä on tehty ja tekemättä ja muuta tämmöistä. Mutta tosiaan tämmöisiä niin kuin kurssikoe-elämää ja myös sit tietysti meidän tehtävänlaadintaa edistäviä juttuja on se, että meidän täytyy saada helpoksi sen tyyppisten kokeiden tekeminen, jota meillä on ylioppilaskokeessa. Et jos nyt palataan siihen, että no minkä takia kokelaat avas monta tehtävävälilehteä. Siellä joukossa on tietysti varmasti ihan vahinkoja, että siellä on napsautettu sitä maapallopainiketta ja sitten ei ole tajuttu, että nythän mulla on monta koesivua auki. Et on tämmöisiä vahinkoja. Mut me ollaan myös kuultu, että opettajat neuvoo avaamaan monta välilehteä abittikokeessa, että koska abittikokeessa ei pysty tekemään helposti tätä aineistovälilehteä, niin sitten ne tehtävänannot ja aineistot, niin ne on aika pitkiä. Ja sitten on tarve niin kuin samalla tavalla saada näyttöön se aineisto, tehtävänanto ja se vastaustila. Ja sen takia nyt sitten opettaja saattaa neuvoa, että avaa toinen välilehti, jonne ettei mitään merkintöjä, ja toiseen sitten vastaat. Ja jollain nämä voi mennä sekaisin. Ja ratkaisu tietysti tässä on se, että mahdollistetaan myös sen aineiston laittaminen sinne välilehdelle samalla tavalla kuin ylioppilaskokeissa on. Ja silloin ei ole tarvetta monen välilehden auki pitämiselle. Ja sitten voitaisiin ajatella jopa, että teknisesti estettäisiin se monen välilehden auki pitäminen tai tehtäisiin sille jotain. Mutta näissä monissa asioissa taustalla on se, että sen abittikokeen tekeminen on niin kuin vaikeaa ja sitten johtaa tämmöisiin ei niin optimaalisiin ratkaisuihin. Toinen on sitten se, että tällä hetkellä esimerkiksi kuuntelukokeen, kerran kuunnellun kokeen tai koeäänitteen lisääminen sinne kokeeseen on aika vaikeaa. Ja siitä sitten tietysti seuraa se, että kurssikokeessa tätä ominaisuutta ei kauhean paljon käytetä. Ja meille kaikille on tietysti tärkeää se, että sitä kurssikoejärjestelmää käytetään sen verran, että nähdään, että se toimii. Että opiskelijat näkee, että se toimii tällä tavalla ja me saadaan palautetta, jos se ei toimi niin kuin halutaan. Ja että meillä on joku, vaikka kuvitella, että tulee joku laitetyyppi tai joku muu, jossa joku tietty ominaisuus siellä koejärjestelmässä ei toimi, niin mitä tasaisemmin sitä kaikkia ominaisuuksia käytetään, niin sen parempi. Ja tässä on nyt tämmöinen ensimmäinen aikatauluetappi asetettu niin, että vuoden vaihteeseen mennessä olisi se tehtävän laadinta jotenkin helpottunut. Nyt me tehdään ihan ekaksi tällaisia hyvin simppeleitä ja pieniä juttuja. Siellä on esimerkiksi vastauksessa myös abittipuolella näkyy sana- ja merkkimäärät, niin kuin YÖ-puolella on näkynyt, myös sillä arvostelijalle tehtävien
tai koetehtäviä, kokeiden poistamista tullaan tekemään, mutta sitten päästään käsiksi siihen itse niin kuin tehtävän laadintaan. Et me halutaan, että tehtävän antoon on helppo lisätä aineistoa, kuvia, liitä tiedostoja, videoita samalla tavalla kuin noissa YO-kokeissa on nähty, että se on mahdollista. Ja tässäpä tämä nyt oikeastaan olikin. Mitäs mä saan ton jaon loppumaan näin. Ja tässä on nyt hetki aikaa, jos on tullut jotain kysyttävää, niin vastaisin mielelläni. Kuuluuko tämä? No niin. Kuuluu, kuuntelen. Kuuletko siellä? Hyvä. Nyt kokeillaan. Kokeillaan vähän varovammin, ettei niin kovasti. Mutta ihan tämmöinen yksityiskohta, kun siellä valvoja ohjeessa lukee siis tämmöinen häiriöilmoitus, että häiriö opiskelijan teknisessä valvonnassa. Ja sitten siellä on, että se ei saa tulla kokeillaan tietoon ja pitää ottaa yhteys YTL. Mitä se tarkoittaa? Mä kuulin sanat häiriö kokeillaan teknisessä valvonnassa ja loppu oli puuroa. Niin, eli mitä se tarkoittaa sitten? Siinä sanotaan, että tämä ei saa tulla kokeillaan tietoon ja sitten käsketään ottaa yhteys YTL. Joo. No mä voisin vastata tähän sille supomaisesti, että se tarkoittaa sitä, että se asia ei saa tulla kokeillaan tietoon ja pitää ottaa YTL:ään yhteyttä. Mutta ehkä jos vähän sitä jatkaa, niin mehän ajetaan siellä kokeillaan ympäristössä erilaisia valvonta-aparaatteja. Ja jos nämä valvonta-aparaatit ei toimi normaalisti, niin siihen voi olla erilaisia selityksiä, mutta tämä viesti tarkoittaa sitä, että ne valvonta-aparaatit ei ole toiminut siellä kokelaalla normaalisti. Ja silloin aina, joka tapauksessa, niin teidän pitää ottaa YO-kokeissa yhteyttä meihin. Me esitetään muutamia kysymyksiä ja sen perusteella sitten niin kuin ohjataan eteenpäin, että mitä teidän täytyy tehdä. Mutta nyt tässä on tämmöinen vaarallinen liike, että kun on joissain tilanteissa sanottu, että selvä, teidän ei tarvitse tehdä tässä tapauksessa mitään, niin sitten lukiolla on ajateltu, että aha, että jos mulle tulee näitä valvontailmoituksia, niin mun ei tarvitse tehdä koskaan mitään. Ja näinhän se ei tietenkään ole. Näitä oli keväällä tosi paljon. Me vähän kehitettiin sitä valvontaa tältä osin. Ja sanoisinko, että syksyn tutkintokerralla näitä yhteydenottoja tuli paljon vähemmän. Ja ne kaikki kuulosti siltä, että niistä pitikin soittaa. Tai että se ilmoitus pitikin tulla. Se tarkoittaa sitä, mitä sanoo, että me ei haluta, että se kokelas tietää, että te olette saaneet tämän ilmoituksen, jo senkään takia, että voi olla, että häneltä ei vaadita mitään häneen vaikuttavia toimenpiteitä, mehän ei haluta häiritä häntä turhaan. Ja sitten toiseksi se, että vasta kun me kuullaan se tilanne, mikä siinä on ollut, niin me voidaan kertoa, että mitä siinä reagoidaan. Kimmo Jyväskylän koulutuskuntayhtymästä Sillin lukiosta pari kysymystä. Huhu liikkuu, että toisen kotimaisen kuunteluyhteydessä tai kokeyhteydessä olisi valvojan koneita kaatunut keskimääräistä enemmän. Näkyykö se YTL:n päässä?
niiden valvojen koneiden kanssa siellä oli semmoinen bugi, joka näkyi sillä tavalla, että jos valvojan kone menetti yhteyden hetkeksikään sinne koetilan palvelimeen, niin siihen tuli ilmoitus siihen näytölle, että nyt se yhteys katkesi, mutta vaikka se yhteys palautui, ja toiminta jatkuu normaalina, niin se virheilmoitus eipä lähtenyt siitä pois, jos ei nyt hoksannut sitten päivittää sitä selaimen näyttöä uudestaan. Et sen niin kuin sen suuremmasta epidemiasta ei ollut kyse, ja se on niin kuin ihan selvä softavirhe. Toinen kysymys, mikä liittyy siihen, että se on tämmöinen monivalintatehtävä, johon opiskelija vahingossa menee laittamaan rasti, eikä sitten haluaiskaan vastata siihen, ja sitä rastia ei saa sieltä millään pois, niin onko siihen nähtävissä tulevaisuudessa joku semmoinen parannus, että opiskelija voisi ikään kuin hävittää sen vastauksen, ettei tarvitse sitten lähteä selittelemään, että mun ei ollut tarkoitus vastata tähän ensinkään? Joo, näitä, tämmöinen tehtävä oli nyt sitten ensimmäistä kertaa tuolla uskonnon kokeissa, taisi olla molemmissa niin, että ykköstehtävä oli tämmöinen monivalintakysymys, joka oli sen lisäksi niin kuin valinnainen. Eli meillä on ollut monivalintakysymyksiä kyllä niin kauan kuin nämä digikokeet on ollut, mutta ne ei ole koskaan aikaisemmin ollut valinnaisia. Ja nyt sitten kokelaalle tuli hätä, että en mä halukaan vastata tähän ykköseen, että mä haluan nämä vastaukset tästä pois, ja sitten meille tuli tästä yhteydenottoja. Ja sitten me vastattiin, että no, kokelas vastaa kaikkiin kohtiin, että en vastaa, ja sitten me täällä käsitellään se niin sanotusti epävastaukseksi. Eli meillähän on tämmöisiä vastauksia, jos on vaikka rivinvaihto, ja kun siellä on sisältöä siellä vastauksessa, niin varmuuden vuoksi se viedään koko tämän arvosteluprosessin läpi, eli valmistavan arvostelun suorittaja joutuu laittamaan siihen 0 pistettä, ja meidän sensorille se tarjoillaan arvosteltavana, ja hänellä on sitten ohjeet ilmoittaa, että täällä on vastaus, joka ei ole oikeasti vastaus. Ja samalla tavalla nyt tässä uskonnon ykköstehtävissä, niin ne tehtävät tai ne kokelaat, jotka on vastannut näihin monivalintoihin niin, että siellä on kaikissa en vastaa, niin ne käsitellään tämmöisenä epävastauksina. Eli sitten täällä tietyllä prosessilla niin poistetaan ne vastaukset sieltä. No ei varmaan ole niin kuin aivan optimaalinen tapa, että käyttöliittymässä on tämmöinen asia, jota joudutaan niin kuin kysymään lautakunnasta, että mitä minä teen tämän, että kyllähän tämä täytyy jollain toisella tavalla hoitaa. Mutta mä en nyt rupea arvailemaan millä tavalla. Kuuluu. Joo, Seppo Haavisto silti lukiosta samasta koulusta. Kun opiskelija valitsee siinä oppiaineen, mihin vastaako reaalissa ET:hen tai johonkin muuhun, niin onko niin, että se kone on jo heti lähtökohtaisesti ottanut sen ensimmäisen mahdollisen siitä, jos opiskelija ei huomaakaan valita oppiainetta ollenkaan, tuli vaan siinä esiin, kun joku oli valinnut väärän oppiaineen ja huomasi vasta, kun oli kokeen aloittanut, että hänellä olikin ET, joka oli siinä ensimmäisenä listassa. Mä en kuullut tosta kysymyksestä nyt ikävä kyllä yhtään mitään. Mitenhän me nyt saatais se sillä tavalla, että soitetaanko puhelimella tai jotain? Kuuluu? Okei. Elikkä kun opiskelija valitsi reaalikokeessa sen aineen, mihin hän haluaa ikään kuin vastata, mutta jätti sen ikään kuin valitsematta, niin valitsiko kone automaattisesti ensimmäisen, joka oli ET sillä kertaa? Me jätin sitä vaan pohtimaan, koska tietysti parempi olisi, että kone ei valitsisi mitään automaattisesti. Joo, enpä osaa sanoa, miten se siinä tapauksessa menettelee. Mä väittäisin, että se vaatii, että joku valinta tehdään, mutta nythän sillä kokelaalla on vielä mahdollisuus siinä vaiheessa, kun hän näkee ne tehtävät, niin nostaa käsi pystyyn ja sanoa, että mulla on väärä koe, ihan niin kuin paperikokeissakin on ollut. Ja sitten siinä vaiheessa voidaan helposti vielä peruuttaa. Ja hänhän voi peruuttaa vielä sen 6 tunnin ajan. Joo, että, kyllä, totta kai näin. Joo.
sitten voi heti palata. Joo, en ihan heti niele, että se valitsisi sen ensimmäisen, mutta semmoista me mietittiin tässä, kun oltiin yhtä tapausta niin kuin jututtamassa sitä lukion porukkaa, että siinä kun Kokelas odottaa, että se koe alkaa, niin siihen voisi ehkä lisätä sen valitun kokeen, koska siinä yleensä niin kuin se hässäkkä, se tunnistushässäkkä on hänen kohdalla ohi. Olisi aika optimaalista, että hän siinä kohtaa näkyy, että odotat nyt tämän ja tämän kokeen alkua, niin siinä on niin kuin aikaa miettiä, että hän mennyt tonne kokeeseen on menossa. Että siinä ehtisi ehkä vähän miettiäkin. Mutta katsotaan. Mä haluan itsekin katsoa, että eihän se nyt vaan valitse sieltä se ensimmäistä. Ja täytyy tulla alttarille saakka. No varmaan olisi sellainen, että niin kuin lautakuntaa otetaan yhteyttä ja selitetään tilanne, että täällä on nyt tämmöinen koesuoritus, joka ei ole oikeastaan koesuoritus, että mitäs tehdään. Ja sitten vähän tapauksesta riippuen, niin katsotaan, että mitä siinä tehdään. Et ei, en mä niin kuin usko, että tätä niin mitenkään muuten kannattaakaan tehdä, että nämä on kuitenkin aika harvinaisia tapauksia. Me tietysti haluttaisiin, että se koejärjestely tietäisi etukäteen jo, että kun se Kokelas naputtelee henkilötunnuksen, niin se tietäisi jo, että hän on tulossa tätä ja tätä koetta tekemään. Ainakin niin, että se hyvin vahvasti ehdottaisi, että etkö olekin tulossa tekemään tätä. Mutta jos tilanne on jotenkin viime hetkellä muuttunut, niin ei kuitenkaan siihen ihan pakotettaisi. Mutta tämähän nyt tietysti niin kuin jokainen hoksaa, niin vaatii sen, että kaikkien kokelaiden henkilötiedot tuodaan tai valitsemat kokeet tuodaan niin ne koetehtäviä yhteydessä sinne koetilaan. Ja ei ole ihan tekemätön asia, mutta jos nyt miettii, että mitä kaikkea tässä vielä pitäisi seuraavan parin vuoden aikana ehtiä tehdä, niin on niin kuin isompiakin ongelmia. Mutta tämä oli se mun ajatus, että miten tämä homma pitäisi mennä, niin näinhän sen tietysti pitäisi mennä. Joo, me pelättiin, että siinä niin kuin toisen kotimaisen kielen kokeen yhteydessä tästä olisi tullut ihan valtava epidemia ja kävi nyt sitten ilmi, että tässä kohtaa Kokelaat yllätti, että niitä ei tullut ihan niin hirveän paljon ainakaan meidän korviin. Siinä periaatteessa tietenkin kokeen valvojan pitäisi katsoa, niin kuin paperikokeessakin, että siinä tunnistautumisen yhteydessä, että on valittu oikea koe ja Ja jos sen siinä vaiheessa huomaa, niin sitten tätä koepaperia ei niin kuin muodostu. Mutta toki niin kuin valvojillakin on samanlainen stressitilanne siinä kokeen alussa, kun niin kuin tunnistetaan ja pitäisi olla aika kiire ja pitäisi olla tarkka. Niin mä ymmärrän hyvin, että siinä ehkä se kokeen valinnan oikeellisuuden tarkistaminen niin ei ole se ihan niin kuin kaikista tärkeimmältä tuntuva asia. Siinä on paljon samaa aikaa. Hyvä, mutta mun kello on nyt sillä tavalla, että aika on käytetty ja kiitos hyvistä kysymyksistä ja toivotan hyvää seminaaripäivää kaikille.